Brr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 r
Työläinen, 2 vuotta sitten me annoimme sinulle tämän mitalin. Nyt on Suomessa lama ja se on sinun syytäsi. Sinä olet romahduttanut neuvostokaupan, sinä olet aiheuttanut satoja konkursseja, sinä olet ajanut satoja tuhansia ihmisiä työttömiksi. Sinun syytäsi on devalvaatio, sinun syytäsi on inflaatio. Siksi me otamme sinulta tämän mitalin nyt pois. Tämä on kaikki sinun syytäsi. Siksi me alennamme sinun palkkaasi, poistamme vapaat lauantait ja lisäämme roimasti verotusta. Olkoon tämä opiksi. Nyt vituttaa taas ihan helvetisti.